Santala, puolustaja. Pelin lukeminen ja syötteleminen. Mitäs mä sanoisin? Toivottavasti viihdyttävä, tyylikäs ja taisteleva. Niklas Lindström. Kyllä se on Ranskan mestaruus ja Continental Cupin voitto. Tietenkin pelata mahdollisimman pitkään jääkiekkoa ja pysyä terveenä ja näin pois. Täältä aikanaan junnuna lähdetty liikkeelle ja oli ihan hieno mahdollisuus palata tänne näin sen takia. No totta kai, että mennään mahdollisimman pitkälle kevääseen ja se on ilman muuta tavoite. No pieniä rituaaleja löytyy, mutta jätetään ne kertomatta. No nyt on vähän reilu viikon vanha poika kotona, niin sen kanssa menee varmaan aika hyvin tossa. Janne Kivilahti. Olli Iisakan jalat, ne vois auttaa vähän. Ottakaa esikuvista mallia, ketä ne ikinä on, niin sieltä saa paljon oppia. No et tulisitte tukea meitä tonne hallille ja sitä kautta auttaa meitä tässä hommassa, niin se olisi erittäin hieno asia.